Mä oon Jari Honkanen. Mä oon lehtori Tampereen ammattiopistossa. Illat, viikonloput, kaikki lomat mä teen maalaustöitä. Siihen kuuluu huoneistoremontit, ulkomaalaukset, kosteet tilat. Periaatteessa ihan kaikki ja vuodesta 1999 alkaen on tätä hommaa tehty. Nokia kaupunkina on semmoinen, että täällä olisi äärettömän tärkeää suosia paikallisia yrityksiä. Saadaan tämä nokialainen yritystoiminta kukoistamaan sillä, että suositaan nokialaisia, eli näitä maalausliikkeitä. Nokiallakin on aika monta. Googlettamalla löytyy ihan varmasti oikea tekijä oikeaan paikkaan. Minäkin olen siellä. Yrittäjien yhteistyö on semmoinen mun alalla. Siinä on eri toimijoita, eli on putkimiehiä, on sähkömiehiä. Rakennusalalla ja maalausalalla niin näitä yhteistyökuvioita syntyy automaattisesti näissä työkohteissa. Mä näkisin, että täällä on aika hienosti asiat Nokialla.